3, 2, 1, mennään. 2, vasen nopea, 3. Vasen hidas, 3. Vasen K, pitkä ja oikee K, 4. Pikkunyppy 3, oikee hidas, älä. Jatkuu, oikee hidas, älä. Ja vasen nopee ja oikee hidas, pitkä, 2. Vasen hidas, pirun pitkä, 3. Vasen nopee ja oikee tosi hidas, älä, kivi, 3. Nyppy oikee laita. Ja vasen K yli 2. Vasen K kirraa nopeeksi sumppuun, 3. Oikee täys, 6. Vasen eri ja oikee eri, rytky yli 2. Oikee nopea ja vasen K pitkä ja oikee täys, miinus 7. Vasen eri 3, oikee nopea 4. Nyt tuli hyvin. Nyt kyllä meni niinku pitiinkin. Kolme. Oikein täys miinus 2. Vasen nopea 3. Oikee eri 6. Vasen K ja oikee K kirraa nopeeksi 2. Vasen nopea sumppu. Pikkunyppy vasen K ja oikee K rytky 3. Vasen täys 3. Vasen täys miinus 4. Vasen helppo 2. Hyppy 4. Vasen nopea 2. Oikee nopea 2. Vasen nopea ja oikee K aukee 6.